Olisi hyvää tiistainpäivää kanavan seuraajat. Ja jos ette vielä tilannut kanavaa, niin käykää ihmeessä klikkaamassa kanavaa, niin saatte nauttia näistä mun hölmöistä videoista. Mitä mä kävin tuossa vaimovaatimuksesta, kun eilen nostin hirveän metenin, kun ei ollut enää pussiruokaa, niin täytyy pussiruokaa käydä hakemassa. Ajattelin sitten, että mitäs mä sitten kokkaisin. Mulla nyt kassasta pilkistää purjoa. Sitten mulla on täällä löyty vähän kirjolohto. Pieni pala. Morjesta, lyhyt video tästä. Miten mä nyt päätin tehdä tän kalan tonne sushiin. Tää oli toi kirjolohto, mä taputtelin sen kuivaksi paperilla. Mä laitoin siihen merisuolaa jonkun verran. Sitten mulla on tossa tämmösten maudolin savustettua suolaa, jossa olisi vähän savumakua siihen. Sitten mä laitoin limettimehua siihen päälle ja sitten vaan kääritään se pakettiin, annetaan pikkasen painoa päälle jääkaappi, se saa yön yli tuolla olla. Ja huomenna sitten keitellään riisit. Tehdään rullat sitten molemmiksi. Mulla on tuossa avokadoja, purjoja, kurkkua, mitä sinne väliin voi sitten laittaa. Ja tosiaan sitten tuo valkosipuliaioliakin löytyy. Ja pahdettuja seesaminsiemeniäkin löytyy tuolta kaapista. Että tämmöisellä mennään. Että mä nyt kääritän pakettiin ja katsotaan sitä huomenna, että minkälaista sushia me saadaan tehtyä. Ennätä. Ja sitten tarttu norimerilevää, eli sushia olisin tekemässä huomenna. Ja mä ajattelin, että mä kraavaan ton kalan. Siinä on huomenna kuitenkin viimeinen käyttöpäivä, niin se on, mä koen sen, että se on parempi käsitellä silleen niin kuin raakaa kypsyttää niin sanotusti. Laitan suolaa siihen ja todennäköisesti jotain mausteita, pippuria ehkä. Mulla on semmoista Szechuanin pippuria. Se on jännä, kun se turruttaa vähän tuon kielen kärkeen. Ja sitten mä laitan siihen limettimehua. Saadaan semmoisen kirpakan vivahteen siihen. Niin. Sitten mulla on tosiaan riisiä mä ostin kans, sushiriisiä. Ja sitten mulla on kurkkuu kotona, sitä sinne väliin. Avokadoa mä ostin kanssa. Ja sitten mulla on sitä valkosipuliaiolia, niin saa tehtyä 2-3 erilaista. Ei mitään hirveätä määrää, koska sushi on äärimmäisen täyttävää, vaikka ei uskois. Niin. Tehdään siellä rullia sitten. Muutaman kappaleen sitten saa siinä napostella. Ja katsotaan nyt, saaks mä siitä videon aikaa. Mulla on edelleenkin toi tietokone telakalla. Ei ole löytynyt ratkaisua, että mitä sitä vaivaa. Laturin vaihto ei auttanut mitään. Että se on kuollut siinä pöydällä. Että katsotaan nyt, mitä mä sille teen. Toi mun IT-guru sukulainen sanoi, että hän yrittää katsoa, jos se pystyisi tekemään sille jotain vielä. Kun se on niin kuin kummallista, kun mulla on kerran käynyt sille, että on kahvikuppi kaatunut näppäimistölle ja se meni sitten se tietokone siinä, mutta tämän tapauksessa ei ole mitään muuta kuin, että se on ollut tuossa pöydällä ja sitten yksi aamu vaan se ei lähtenyt käyntiin. En tiedä, mikä vika siinä. Sadetta pukkaa täällä, silti aika lämmin. Lämpimän olo ilma ja sitten kun tää on tämmönen kostea, tämmönen hiostava ilma, niin tää on semmonen koti, jos pääsee, niin pelkä kalsarit jalassa vaan painaa kämpässä, kun se on niin saakelin kuuma. Edelleen kesän jäljeltä, niin noin seinät on varannut sen verran lämpöä vielä. Mutta ei mitään. Mä yritän tempasta sushi-videon. Se ei ole vaikeeta. Siinä oikeastaan ainoa, mikä on siinä se haastavin osa, on ehkä se riisinkeitto. Ja siihenkin on hyvät ohjeet tuolla netissä olemassa. Että tärkeintä siinä on se pestä se riisi hyvin. Ja sitten se, että se keitetään kattilan alla. Riisikeitihän olisi kaikkein paras tähän näin, mutta toi silleen, että kattilan kansi on kiinni tiukasti. Että se on vähän semmoisen niin kuin tietyn paineen alla siellä keittyy sitten
Mulla on oma tekniikka siihen ja sillä mä oon sitten saanut onnistua. Ja sitten tietysti se maustetaan mirinia, riisiviinietikkaa, suolaa, sokeria. Se on semmoinen etikkainen riisi ja ei siinä oikeastaan muuta. Sittenhän se rullaaminen on ihan helppoa, varsinkin jos on se rullausmatto. Niin se helpottaa siinä asiaa tosi paljon. Että se sussin tekeminen ei ole vaikeaa, vaan uskaltaa yrittää kokeilla. Mutta tämmöisillä tähän tiistaihin alkava viikko ja katsotaan loppuviikosta. Saatan olla, että lähden reissuun. Katsotaan, jos sieltä jotain videopätkää laittaa. Ja ei mitään, täältä sateisesta, hikisestä, hiostavasta Porista täältä terveisiä. Seuraava video.